Meidän luokan WhatsApp-ryhmässä yksi tyyppi uhkasi hakata toisen meidän luokkalaisen. Mua alkoi vähän pelottaa tämän luokkakaverin puolesta. En tiedä, aikooko tämä tyyppi oikeasti hakata sen vai ei. Muakin on joskus uhkailtu pelissä, että joku tulee meidän kotiovelle tekemään jotain pahaa. Se tuntuu tosi ahdistavalta. En osaa sanoa, onko kyseessä vaan tosi huono läppä vai oikea uhkaus. Moi, täällä Jenna Someturvalta. Mitä ajatuksia esimerkkitapaus herätti? Oletko sinä joskus nähnyt tai kokenut uhkailua somessa tai peleissä? Väkivalta ja sillä uhkailu on aina väärin. Ketään ei saa uhkailla edes vitsillä. Joskus pelatessa tai puhelimella viestitellessä voi tuntua siltä, että toiselle voi sanoa mitä vaan, koska ei näe toista ihmistä. Mutta vaikka toista ei näe, sanat voivat satuttaa ihan samalla tavalla. Mitä tekisit, jos sinua uhkailtaisiin? Kenenkään ei tarvitse sietää uhkailua. Varsinkin väkivallalla uhkailu on vakava asia ja siihen on aina syytä puuttua. Jos sinua uhkaillaan, on tärkeää, että kerrot siitä aikuiselle, kuten omalle huoltajalle tai opettajalle. Uhkailevat käyttäjät kannattaa estää somessa tai peleissä, niin he eivät voi olla enää sinun yhteydessä. Lisäksi uhkailevat viestit voi ilmiantaa sovelluksen tai pelin ylläpidolle. Joskus on perusteltua ottaa yhdessä aikuisen kanssa yhteyttä poliisiin. Uhkailu on nimittäin herkästi rikos. Oletko miettinyt, miksi jotkut uhkailevat? Syitä toisten uhkailulle voi olla useita. Joskus kyse on pelkästään todella huonosta pilasta tai käytöksestä. Toisinaan ihmisillä taas on tarve esittää kovaa ja saada uhkailulla muut pelkäämään tai arvostamaan itseään. Toisinaan ihmisellä voi olla itsellä paha olla ja hän purkaa pahaa oloaan käyttäytymällä muita kohtaan ilkeästi. Oli uhkailevan käytöksen syynä mikä tahansa, se ei tee uhkailusta hyväksyttävää. Uhkailu ei ole ikinä oikea tapa toimia. Mitä uhkailusta voi seurata uhkailijalle? Joskus pelissä tai somessa voi olla houkuttelevaa sanoa jotain jännää tai hurjaa, vaikka ei oikeasti tarkoittaisikaan sitä. Poliisi suhtautuu uhkauksiin kuitenkin aina vakavasti, oli kyse uhkailijan mielestä sitten vitsistä tai ei. Poliisin tehtävä on pitää huolta siitä, että kaikki ovat turvassa. Jos joku sanoo jotain, mikä kuulostaa uhkaavalta, pitää asia selvittää. Vaikka uhkailija ei olisikaan ollut tosissaan, voi uhkailijan maksettavaksi jäädä kulut siitä, kun poliisi on selvittänyt perättömän uhkauksen. Uhkailusta ei seuraa mitään hyvää. Myös netissä ja peleissä on aina parempi miettiä, miltä itsestä tuntuisi, jos joku sanoisi saman sinulle. Vaikka muut eivät aina osaisi käyttäytyä hyvin, sinä voit olla se, joka tekee pelistä tai somesta kivemman paikan kaikille. Jos sinua uhkaillaan tai näet, että jotain muuta uhkaillaan somessa, muista, että aikuiset ovat sinua varten. Saat kaikkiin somen ikäviin tilanteisiin matalalla kynnyksellä apua Someturvasta. Voit kertoa tilanteestasi meille ihan nimettömästi ja meidän ammattilaiset auttavat sinua ratkaisemaan sen ilman, että kukaan muu saa tietää siitä. Kiitos kun kuuntelit.